Mä käytin aiemmassa työssäni Apottia ja opin käyttämään sitä ihan hyvin, niin siitä sitten tuli semmoinen innostus, että haluaisin joskus sitten päästä työskentelemään Apotille sen järjestelmän parissa. Mä oon koulutukseltani sairaanhoitaja ja mä oon käynyt ylemmän ammattikorkeakoulun. Mä olen ollut myös Apotti-organisaatiossa loppukäyttäjänä ja sitä kautta sitten päädyin tänne Apottiin töihin ensin kouluttajaksi ja sitten olin sovelluskehittäjänä ja nyt täällä analytiikka-asiantuntijaroolissa. No, tässä työssä on sellainen kiva puoli, että tämä on vähän niin kuin sudokuja ratkoisi pitkin päivää. Eli että kun meille tulee joku mielenkiintoinen ongelma, niin sitten mietitään, mikä olisi tehokkain tapa ratkaista ne, ja sitten kun siinä onnistuu, niin siitä saa onnistumisen kokemuksia. Tässä työssä motivoi se, että työn jälki näkyy saman tien, että se on iso motivaattori. Vaikka ollaan paljon etänäkin, niin silti se yhteistyö sujuu sen Teamsin välityksellä ja aina saa kavereilta apua kun pyytää ja semmoinen tosi innostunut ja hyvä ilmapiiri.